kertoo niinku kaupungin rakentamisesta ja siinä on niinku kaikki erilaisia lauluja ja sitten me esitetään sitä. Meidän opera on semmonen, joka kertoo kaupungin rakentamisesta. Se on lasten opera ja sitten se tavallaan kertoo siitä, että mitä kaikkea siellä kaupungissa tapahtuu. Rakennetaan kaupunki-projekti. Sai siis alkunsa. Ootas nyt. No ensinnäkin, mä en oikein muista, mistä se sai kai se tärkein oli, että me niinku ollaan ystäviä ja Anna on siis kapellimestari ja mä oon arkkitehti. Joo. Tarvitsetko apua? Ootko minulle? Joo. Tykistikö Noho niin kirjoiksi, kun sä oot hyvä? Mut olit sä siis nähnyt ton joskus? Mä olin se ihan pikkulapsena, olin itse nähnyt tätä Hindemitin Rakennetaan kaupunkia. Joo. Jotta takas Sibeliuksen Saaria. Millainen on meidän opera? Hauska. No niin, siinä oli pikainen katsaus Kaiserilan pihalle. Pysykää kanavalla.